Ja näin saadaan nyt sitten myöskin tämä masterluokka tuonne lauteille. Ja heidän ensimmäinen A-finaali tuossa. Ja sen jälkeen on vielä shifterit ja sitten on pikku 10 minuutin paussia. Niin poispäin, sitten lähdetään toisiin A-finaaleihin. Mutta otetaan tämä nyt ensin. Katsotaan missä vedossa Leppänen on nyt sitten tänään. Hän on ollut tuossa tällä viikonloppuna todella tiukassa vedossa. Uusi pohjalevy siellä paistaa ja myöskin Joensuussa Leppäseltä nähtiin hyvännäköisiä otteita, joten jännä nähdä nyt sitten, miten tuo buuke kestää tänne myöskin Jyväskylän kilpailuun. Ja näin tullaan estradille. Leppänen, Foki, Salminen, Lindholmi, Laine, Ritvanen, Autio, Svaan, Hartikainen, Koistinen. Siinä top 10 järjestys ja katsotaan saadaanko tästä lähtöaikaa. Kyllä tästä saadaan valot sammuu, kuka sinne painaa heti kärkeen. Kyllä se taitaa olla numerolla 2, kun se nyt on sitten kuka tuonne kärkeen tällä hetkellä menee. Se on Ville Leppänen ja nyt siellä mennään jo pitkin nurmikkoa. Kuka siellä jää jo nurmikolle tässä kohtaa, eli kyllä se on Leppänen Fokini, joka siellä nyt sitten painaa ja seuraavana taitaa tulla Salminen, Lindholm, Laine. Onko Lindholmi taitaa olla siellä viimeisellä tällä hetkellä, Toni? Jäi siinä alkuhässäkässä sinne ja tuossa tuli hyvä mainos tässä, kun porukka on jo jotkut lähdössä, kun ei päässyt finaaleihin, niin tätä 3 viikkoa ajetaan Paimiossa ihan uusitulla asfaltilla. Kyllä. IAME Series Finlandia, siellä pääsee sitten. Eli vanhat kaikki testidata voi heittää roskiin. Ja oliko näin vielä, että asfaltti valmistuu viikkoa ennen? Niin kuin, ja rata muutenkin on niin kuin aivan tikissä. Viikko ennen sitä pikkasen levennetty ja se on vähän leveämmässä kunnossa tällä hetkellä koko rata. Joten mielenkiintoiset kisat sinne saadaan. Jaa, sieltä tulee tää nippelitietoa täällä näitä Paimiossa sama erikoisasfaltti, mikä laitettiin alastoon, mutta sillä ei ole mitään väliä, koska tällä hetkellä Jani Fokin, viime vuoden mestari, on herännyt tähän viikonloppu taisteluun. Leppänen on ollut yksi nopeimmista kavereista, Fokini, vähän sellaista mestarin elkeinen, sellaista otetaan pisteet, mitkä tänä viikonloppu saadaan, mutta nyt on Fokin herännyt ja samat ja Leppäsen eteen ja kärkeä. Leppänen samat ja auto luistaa, eli henkinen ohitus oli Leppäselle ja siitä tuli heti parikymmentä metriä sitten kaulaa. Ja aha, siellä keskivaiheella pyöritään. Lindholmikin on siinä hommassa mukana. Ja joo, Fokin kärkeen Leppänen. Autio, Markus taitaa olla siinä kolmantena ja sitten Salminen. Mutta joo, kohta päästään Paimion erikoisasfaltille ajamaan, mikä on sitten sama kuin Alastaro. En tiedä, mitä se erikoisasfaltti sitten on, mutta onko tämä pehmeämpää, pitoasfalttia?
Fokin vie tällä hetkellä. Leppänen on saanut jälleen vähän rytmin päästä kiinni. Ja nyt katsotaan sitten, onko Leppäsen eväät syöty vai onko Fokinilla tänään menohalu. Autio on siellä pikku tilanteessa Salmisen kanssa ja siellä on Svaanikin tässä kärkivihdikossa. Ja tulee Roppe Koistinen ja Mikko Lainekin on siellä. Laineen Mikolla tämä viikonloppu ei ole ollut sellaista lentoa, Harri, mitä yleensä ollaan mestarilta totuttu näkemään. Nythän ohittaa siellä kyllä hienosti, onko Hartikainen siinä edessä vai kuka siellä oli Roppe Koistisen kanssa painaa ohi. Mutta mitä otat, jos analysoidaan Mikko Laineen tilannetta viikonloppuna, niin ei nyt ihan ole lentoa. Joo, 8. tuossa äskeisellä kierroksella ja vauhtikin nyt, jos katsotaan hänen nopeinta aikaa 5.62.98, ei ole edes kärjen vauhtia tällä hetkellä, että mielenkiintoinen ja muutenkin vesikelillä ei Mikko Lainen ollut ihan parhaillaan, eikä sitten siinä toisessakaan kuivan kelin lähdössä tai puolikuivan kelin lähdössä niin ollut vieläkään parhaillaan, että en tiedä. Viekö tämä nyt sitten jo pikkuhiljaa veronsa tämä tapahtuman järjestäminen ja siihen päälle vielä sitten ajaminen vai mikä on miehellä nyt sitten buuki tällä hetkellä? Niin Laineen Mikkohan on tottunut olemaan kärjessä. Hän on nyt pari vuotta tätä sarjaa tässä hinkannut. Viime vuonna jätti leikin kesken, mutta aina yleensä kun ajaa, niin on siellä totta kai voittajakandidaattia 3 joukossa ja 5 joukossa, mutta nyt on sitten vähän siellä ynnä muuta, niin kuin sanoit, niin onko niin, että no nyt on ollut kuuma päivä ja kaikkea muuta. Ja kyllä se vähän näkyy myös Mikon olemuksessa se, että radalla ei suju. Ja sitten pitäisi, jos radalla oltaisiin siellä 1 ja 2, niin veikkaisi Mikko jaksaisi paremmin. Niin, kyllähän se kiristää totta kai tunnelmaa, että jos ei radalla oikein mitenkään suju. Ja muutenkin on ollut kuuma päivää ja kaikkea muuta tässä, niin kyllä se varmasti kiristää itse kutakin. Että sanotaanko, että tässä joutuu ottamaan aika rennosti nyt tällä hetkellä täällä varjossa, koska muuten tämä homma ei toimi. Nyt mennäänpäs katsomaan tuota Fokini Leppästä. Joo, Leppäinen pamautti siinä juuri kilpailun nopeamman kierrossa, ja mikä tarkoittaa sitä, että mestari Jani Fokini, moninkertainen Suomen mestari ja nyt sitten IAME-seriaksen mestari viime vuodelta, on nyt sitten pinteessä myös tässä Leppäsellä rupeaa toimimaan, ja nyt katsotaan, miten lähtee hommanut toimimaan. NJH 938, autosi on pelastustielle, joten siirrä se välittömästi pois. NJH 938, välittömästi pois pelastustieltä. Timo Ritvanen siinä kolmospaikalla ajaa kyllä hienoa kilpailua tällä hetkellä ja on ottamassa itselleen kyllä elämänsä masterskisa, mutta Vesa Salminen juuri kun puhuttiin, niin näyttää Ritvaselle, että poika pois siitä ja tässä Salmisella viime vuoden mitalistilla on sitten menoalue vähän enemmänkin ja nyt katsotaan Ritvanen, Svaanikin on siellä, Koistinen tulee sieltä ja Reunanen taistelee siellä sitten Mikkolaineen kanssa ja taso on koventunut, totta kai Masters-luokassa. Tää rupeaa olemaan kovatasoinen porukka. No niin, nyt rupeaa Leppäsen auto kulkemaan ja katsokaa, Jani Fokin alkaa ajamaan vähän peittolinjoja pikkasen siihen laittamaan luukkua kiinni, koska nyt taistellaan tämän finaalin voitosta. Ja siinä on hyvä tilanne, että siinä on Salmiseen ja Ritvaseen aika tukevan tuntuinen johto, eli voi ruveta pikkuhiljaa tekemäänkin pieniä liikkeitä siinä. Ja nyt katsotaan, kun matkaa maaliin on vielä se 11 kierrosta, niin minkälaista tämä on muodostu?
Sieltä tullaan, Laine ajaa siellä Koistisen kanssa kovaa kisaa. Reunasen ohi on menty ja nyt on sitten Roppe Koistinen ajaa muuten hyvää viikonloppua numero 80, punapukuinen tekniikan maailman testikuljettaja. Ja kärjessä ei mikään muutu. Leppänen siinä pehmittelee Jani Fokinia ja Salminen on höyryttänyt Ritvaseen ja Svaani on siinä takana. Salminen repii jo vähän eroa, mutta Laine Mikko haluaa Robert Koistisesta ohi. Ja nyt katsotaan, minkälainen mestari pyörittelee tekniikan maailman testikuskin tästä näin. Ja Koistinenhan on pitkällinen motorsportmies, ajanut vaikka mitä elämässään kilpaa. Nyt on Laineella Fullertonilla menohaluja, mutta mistä se reikä tehdään? Tämä on mielenkiintoinen rata. Harri kanssa just käytti äsken tuossa läpi, että tämä ei tarjoa välttämättä sellaisia ohituspaikkoja, mitä muualta löytyy. Todella vähän on kyllä ohituspaikkoja ja siinä kohtaa kun ohitus tulee, niin sitten taas erot kasvaa aivan järisyttäviä määriä, joten sen takia tämä on mielenkiintoinen rata. Nyt on Mikko Laineella tällä hetkellä buuki päällä, kyllä katsopa sieltä mennään. Nyt oli hieno ohitus siellä, niin siellä sisällä ja nyt on puolustettava sisämutka, ettei Koistinen pääse sieltä taas tunkemaan, niin katsotaan Mikko puolustaa. Meneekö Koistinen? Ei uskaltanut lähteä. Ei pääse tuosta välistä kyllä. Siitä Roppe on hyvä siitä ulostulo vielä, niin sinne sisälle. Lähteekö Koistinen hakemaan? Ei lähde. Laine tulee sieltä komeasti. Ja se oli siinä. Koistinen teki pienen virheen ja ero kasvoi 10 metriin. Hyvin pienestä on kiinni, niin kuin pieni ajovirhe, niin siinä se on. Laine on pamauttanut kilpailun nopeamman kierrosajan tällä hetkellä ja se tietää hyvää ensilähtöä tällä hetkellä, mutta se mikä tekee mieleksi, niin Laine on pamautellut tuolla sijalla 8-7 näitä kierroksia ja koko viikonlopulla ei ole saanut oikein rytmiä päälle. Turha se on nyt tehdä niitä aikoja. Mutta tällä hetkellä Laineella ja Toni Lindholmilla olisi tämän hetken nopein kierrosaika. Leppänen, Svaani, Fokini vasta viidentenä. Ja Lindholmihan taistelee tuolla paikasta 10 tällä hetkellä, eli hän on 10 tuon alkurysäyksen jälkeen. Ja nyt sitten katseet kiinnittyvät tuonne tietysti Laine Svaan. Saadaanko vielä Roppe Koistinen, pysyykö hän vielä siellä kyydissä mukana vai? Mitäs tässä nyt Jani Fokin Leppänen kamppailussa tapahtuu? 7 kierrosta on tässä vielä matkaa maaliin, ettei sinällään mikään hätä. Mä en tiedä, Harri, yrittääkö Fokini nyt tuolta, tai Leppänen miettii, kun Fokinilla viime kausilla, tai ekana kausi varsinkin, niin oli, se oli aivan loppu aina, sillä oli niin verran huono kunto, niin sillä loppu kondis, niin onko Leppänen nyt seurannut tuota Fokinia ja miettii, että milloin se kunto loppuu, mutta mitäs jos se ei lopukaan? Hyvin ajaa Fokini tällä hetkellä. Sehän siinä onkin, että mitäs jos ei, niin kuin aina kaikessa muussakin, mutta katsotaan nyt sitten, jaksaako Fokin ja Leppänen kamppailla ihan viimeisen asti, vaan missä kohtaa Leppänen ratkaisee. Hänellä on nimittäin todella hyvä Joensuun kilpailu alla ja hyvä kilpailu viikonloppu tälläkin hetkellä alla, joten mielenkiinnolla odotan tätä kaksikkoa. Sieltä se nyt lähtee tulee. Leppäsen hyökkäys, Harri! Sieltä vaan Leppänen hyökkää. Katsotaan nyt sitten näissä, mistä puhuttiin äsken, että ohitusten jälkeen tulee pikkasen kaulaa. Niin katsotaan, saako nyt sitten Leppänen tuossa sitä kaulaa itselleen. Ja onko Fokini nyt sitten jo väsähtänyt tässä? 5,5 kierrosta on enää matkaa maaliin, että näinkö Fokini tässä nyt väsähtää? Nyt katsotaan, Leppäsellä oli menohaluja siinä hyvin ja hyvin vetää tällä hetkellä. Ja lähtee pienimuotoiseen karkumatkalle Leppänen ja hyvä veto tällä hetkellä. Nyt tulee Mikko Laine sitten Svaanin ohi todella komeasti sieltä niin ja nyt on sitten mestari herännyt. Nyt on mestari herännyt, pääsuora vasen ohitus. Niitä ei montaa tänä viikonloppuna olla nähnyt, mutta ne nähtiin Mikko Laineen toimesta ja
Se oli tyylikäs. Pitkälle jätetty jarrutus, auto vähän linkkuu ja boom! Svaani on yllätetty. Laine lähtee vielä, siinä olisi joku ranteet tai auto alkaa Mikalla kyllä kulkea, koska hän tuossa ohittelee niin kuin ihan urakalla porukkaa. Että no nyt on meiningin näköistä. Tämä on nyt vanhaa kunnon Mikko Lainetta ja ei ole sellaista perässä ajolla. Nyt on fiilistä päällä ja auto toimii. Johan Svaani jää siinä niin ja Ritvanen on nelospaikalla edessä. On muuten nopea tällä hetkellä Laineen Mikko, ajoi Ritvasen nyt jo kiinni ja nyt on muuten jännityspaikka, jos pääsee nopeasti tuosta ohi, niin voisi ajaa jopa kolmospaikasta. Siellä on enää 4,5 kierrosta matkaa maaliin, että kohta pitäisi saada ratkaisu tehtyä Laineen tuosta. Mä veikkaan, että nyt tulee pieni hyökkäys Mikko Laineella siinä keskialueella. Jani Fokinkin rupeaa siellä Leppästä vähän haastamaan, eli ei Leppänen karkuun päässyt. Nyt on Mikko Laineen paikka ottaa sitten Ritvanen käsittelyyn ja nyt katsotaan riittääkö se hyökkäys, ei vielä riitä ainakaan. Nyt Leppänen tulee tästä pääsuoralle Fokin toisena. Salminen kolmas ja Laine, tuleeko jälleen pääsuora ohitus, katsotaan. Sieltä ja kyllä, tyylikäs pitkälle jätetty jarrutus ja sitten luukkupeitto unohti sulkea luukun ja Ritvanen kouluttaa Lainetta siinä, mutta Laine vääntää väkisin ohi. Siinä oli Mikko Laineella sellainen pieni hyvänolotunne, vähän kuin olisi auto ollut 30 senttiä oikealla puolella, niin ei olisi Ritvaselle antanut mahdollisuutta tulkea väliin. Svaan tulee siinä samassa hötäkässä tähän gameen niin sanotusti mukaan. Robert Kaksi Koistisella kiel. On muuten kilpailu tuo kolmanneksi nopea kierrosaika, eli niin on. Roppekin kulkee hyvin. Ja 2 kierrosta on matkaa maaliin, joten nyt pitää katsoa sitten vielä, kun Fokinilla löytyy nestettä kehosta ja ranteesta ruista, että kuinka hän tuossa nyt sitten saa tämän tilanteen ratkaistua ja Vesa Salminen tällä hetkellä kolmantena. Mikko Laine neljäntenä. 8. ruudusta lähtenyt Mikko Laine pamauttaa siihen jo neljänneksi tässä kohtaa. Eli alkaa Mikon autokin kulkea pikkuhiljaa ja miehellä olla ajohaluja. Ja viimeinen kierros käynnistyy nyt sitten. Meikäläinen alkaa silmäkovana seuraamaan nyt tuota Ville Leppästä ja Jani Fokin, että tuleeko sieltä ratkaisu. Vähän epäilen kyllä tässä kohtaa. Mitä sanoo Aleksi? Jaha, meillä on täällä lost technical problem. Leppänen tällä hetkellä katsoo taakseen Fokin sen verran kaukana, että kyllä tämä on Ville Leppäsen heiniä tämä homma, jos herrasmiehellä pysyy TDK kasassa ja ottaa kyllä, se Fokin on jo luovuttanut tällä hetkellä tämän homman ja nyt katsotaan, siellä on viimeiset mutkat ja Leppänen tulee nappaamaan tästä, jos ei nyt aivan mokaa näitä viimeisiä oikea tämän vasen yhdistelmä. Sieltä tulee Leppänen, kyllä se näin on! Ville Leppänen voitto tänään ensimmäisestä finaalista, tuuletus sin mukana ja Fokin ottaa toisen, Ritvoan ja auto Salminen kolmantena ja Laine neljäs. Mikko Laine pamauttaa muuten kilpailun nopeamman kierrosajan vielä siihen sitten kilpailun viimeisellä vedolla, eli 55.015. Se on muuten todella huima kierros. Se on puoli sekuntia melkein nopeampi kuin Jani Fokinin kierrosaika, eli ei se ainakaan, ei se kyllä laitteista ole kiinni, eli lähtee muuten Laine paalupaikalta seuraava kisa. Toni Lindholm vieressä. Sitten ei muuta kuin palkintojen jaelle. Mielenkiintoinen kakkos
finaali tästä saadaan kyllä nyt aikaan, koska tuo järjestys on vallan interesting suorastaan. Jaha, se olisi taas sun aika hyökätä tuonne takaisin alakertaan ja meikäläisen tarvitsee jäädä tänne takaisin yläkertaan.